Käskit minun sitomaan veneen. Siis minun on ehdottomasti saatava pyytää edes sieltä, että pääsen lomalle, vaikka pitemmälle. Muuten minä en enää yksinkertaisesti jaksa. Minä en pois takasta siihen sinne. Käskit minun sitomaan veneen. Sinä Mutta ei lähde siis missään tapauksessa käsitellä väärin, minä haluan toivottavasti pääsen lomalle, vaikka pitemmänäkin, koska pitempi loma on sitä parempi kuin ei lomaa ollenkaan. Käskit minun sitomaan veneen. mutta minä lupaan sinulle, että huomiseen mennessä sinulla on työtä. Mitä? Lupaan. Älä nyt kuitenkaan rupea hoskomaan, koska yleensä ei mennä vasta kuun alussa ja huomenna vasta kuuesta. Joo, levännyttää pari viikkoa oikein kunnolla tiaksaan paiskaa töitä, vaikka kello. Ja kuule kyselee tässä samalla. Käskit minun sitomaan veneen. Mulla on selkeästi huono se kunnossa, ei jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, mitenköhän pitkä loma siinä työssä maksaa? Käskit minun sitomaan veneen. Menossa! Tiedän vielä se. Hyvä ole. Siis minulla on ehdottomasti saatava työtä edes sen verran, että pääsen lomalle vaikka pitemmälle. Muuten minä en enää yksinkertaisesti jaksa. Minä menen pois takasta tien sinne. Tämähän on tavallaan ihanaa, kun sinä Elää nyt siis missään tapauksessa käsitä väärin, minä haluan töitä sen verran, että pääsen lomalle vaikka pitemmällekin, koska pitempikin loma on sitä parempi kuin ei lomaa ollut. Käskit minun sitomaan veneen. Ai, lupaat vai? lupaan. Ahaa, mutta älä nyt kuitenkaan rupea hosumaan, koska yleensä töihin mennään vasta kuun alussa ja huomenna on vasta 16. päivä. Käskit minun sitomaan veneen. Pitäisi levätyttää pari viikkoa oikein kunnolla ja saa pääskää töitä, vaikka kello. Kyseisen pitäisi saman tien. Muistakaa sitä, että on selkeästi huonossa kunnossa, eikä oikein jaksa nostaa sitä raskaampaa. Oikein kevyempää. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että miten sinä pitkä loma siinä työssä maksaa? Missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä, se sen tiedä. Käskit minun sitomaan veneen. Hyvä ole. Siis minun on ehdottomasti saatava pyytää edes sen verran, että pääsen lomalle vaikka pitemmälle. Muuten minä en enää yksinkertaisesti jaksa. Minä menen pois takasta tien sinne. Käskit minun Tämähän on sitomaan tavallaan veneen. ihanaa, kun sinä Mutta ei lähde missään tapauksessa käsitellä väärin, minä haluan töitä sen verran, että pääsen lomalle vaikka pitemmällekin, koska pitempikin loma on sitä parempi kuin ei lomaa ollut. ymmärrän riittävän kova enemmän. Minä lupaan sinulle, että huomiseen mennessä sinulla on työtä. Mitä? Käskit minun sitomaan veneen. Yleensä töihin mennään vasta kuun alussa ja huomenna vasta 16. päivä. Joo, pitäisi levätyttää pari viikkoa oikein kunnolla jaksaa paiskia töitä. Käskit minun sitomaan veneen. Kuule kyseisen pitäisi saman tien. Muistakaa sitä, että on selkeästi huonossa kunnossa, että on niin jaksa nostaa mitään raskaampaa. Mitä? Oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että Käskit minun mitenköhän pitkä sitomaan loma veneen. siinä työssä maksaa? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä, se sen tiedä. Hyvä ole. Siis minulla on ehdottomasti saatava työtä edes sen verran, että pääsen lomalle vaikka pitemmällle. Muuten minä en enää yksinkertaisesti jaksa. Minä näen pois takasta tien sinne. Tämähän on tavallaan ihanaa, kun sinä haluat töitä. Käskit minun sitomaan Sen verran, että pääsen lomalle vaikka pitemmällekin, koska pitempikin loma on sitä parempi kuin ei lomaa ollenkaan. Ymmärrän. Käskit minun sitomaan veneen.